Olen Tuovi Ronkainen, demareitten kuntovaaliehdokas Kirkkonummelta. Reilu viikko sitten osallistuin Omnian ammattiosaamisen päivään täällä Kirkkonummella ja siellä puhuttiin paljon siitä, miten ammattiosaamista kehitetään ja miten halutaan tehdä yhteistyötä. Siellä esitin jo ajatuksen siitä, että mitäs jos emme puhuisikaan enää Omnian Kirkkonummen toimipisteestä, vaan Kirkkonummen Omniasta. Ja yksi tämmöinen vaihtoehto ja tapa, jolla voitaisiin meidän yhteistyötä lisätä, on se, että niille oppilaille, meillä joskus on tuolla yläkoulun puolella oppilaita, joilla on motivaatio hukassa. Ja yhteistyö ammattiopetuksen kanssa voisi lisätä sitä motivaatiota. Solahdettaisiin sille ammattiopiston puolelle jo siinä yläkouluvaiheessa ja sen avulla sitten saataisiin heille motivaatio, Omnialle heidän tarvitsemia opiskelijoita ja Suomelle tietysti ammattiosaajia.